Tervetuloa Hervannan tennishalliin. Maalis-huhti kuu, kevätkausi menossa. 15. päivä maaliskuuta. Kevätlintujen laulua taustalla. Ja kuten näkyy, niin tilaa on parkkeerata. Ja Väkipyörän katu 6 on virallinen, vaikka tuossa lukee 8 kyltissä. Eli se on vanhaa aikaa, jota ei ole korjattu. Mutta tosiaan niin myös arkisin otetaan tykytennistä, nuorisotennistä. Onhan sellaisia opiskelijoita, joilla on aamupäivisin aikaa ja paremmin opiskelevat iltapäivällä. Samoin eläkeläiset, töissä olevat, tarjoamme tennistä varhain aamuisin, arkisin ja toki myös näin viikonloppuisin, sunnuntaisinkin täällä on aikoja. Ei muuta kuin tervetuloa. Tennisvalmentaja Olavi Lehto tervehtii ja morottaa, että kentällä nähdään, vedetään tennisvarusteet päälle ja antaa pallon lätistä, ja se on sitten näissä merkeissä tenniksen perusteita, tenniksen alkeita, tenniksen pelillisiä harjoitteita. Nähdään yhteystiedot tennisvalmentajat@gmail.com.